ja tervetuloa mukaan tähän videoon. Tämä video tulee käsittelemään tämmöistä aihetta kuin 75 Hard ja mun matkaani siihen ja miksi ihmeessä mä sen valitsin. Eli tervetuloa mukaan. Mä teen tämän videon nyt mun henkilökohtaiselle kanavalle, joka on enemmänkin YouTuben sisällön kuluttamisen kanava allekirjoittaneille, enkä tuolle mun sisällöntuotantokanavalle, joka on sitten taas puutarhapainotteinen kanava, joten tää nyt on vähän eri kanavalla ja katsotaan vähän minkälaista sisältöä tänne saadaan aikaiseksi, mutta mä aloitan nyt tällä mun niin sanotulla elämäntapamuutoshankkeella. Mä kerron tähän alkuun vähän eka itsestäni jotain, että saatte vähän viitettä siitä, että mistä on kyse. Mä oon 44-vuotias nainen, Riikka nimeltäni, ja mulla on 5 lasta. Ja mun lapset on siis 2-12-vuotiaita, eli 10 vuodessa 5 lasta, se on aika paljon. Ja kaikki ihan tämmöisinä yksilöraskauksina, jokainen on synnytetty niin sanotusti oman raskauden jälkeen, eli 5 raskautta. Se on siis aika paljon. Aika paljon. Jotenkin ehkä tässä on nyt sitten vuosien saatossa hieman päässyt itsensä hukkaamaan. En ole ehkä pitänyt niin hyvää huolta, tai siis en olekaan pitänyt itsestäni niin hyvää huolta kuin olisi pitänyt pitää. Ja nyt sitten olen tässä tilanteessa, jossa koen, että pitäisi jotain tehdä. Me asutaan maalla ja me muutettiin tänne Helsingin ydinkeskustasta. Ja elämäntapa muuttui tosi paljon. Elämään tuli paljon uudenlaisia asioita, niin kuin puutarhanhoito, joka tänä päivänä on itse asiassa osa mun työtä myöskin. Mä viljelen kukkia ammatikseni ja sit myyn niitä. Mutta mulla on myös muita ammatteja. Mä oon siis kouluttautunut hyvin korkeasti ja on tehnyt erilaisia töitä, mutta toki viime vuodet ollut pois työelämästä, koska on ollut näitä lapsia niin paljon, mutta siis toki pyörittänyt näitä omia yrityksiä. Ja viime aikainen yritykset liittyy tietysti tuohon puutarhaan, mutta sitten myöskin on ollut sisältömarkkinointiyritys, joka käynnistyy nyt sitten uudestaan nyt näiden mun viimeisimpien vanhempainvapaiden jälkeen nyt syksyllä. Ja sitten mulla on myöskin se puutarha-aiheinen YouTube-kanava, joka on myöskin osa mun nykyistä työtä. Eli elämä on sinänsä aika hektistä ja ihan tämmöinen peruselämä ja muuta, niin hyvin pitkälti sanotaanko näin, että kietoutuu aika hektisen elämän ympärille. Täällä on jotenkin niin kylmä ja tulisi uskoneeksi, että on heinäkuu, joten laitan vielä villatakin päälle. No, joka tapauksessa moni äiti voi varmaan yhtyä siihen, että elämässä tulee helposti semmoinen vaihe, jossa vaan antaa. Ja sitten lopulta kolistellaan sitä purkin pohjaa, eikä siellä oikeastaan ole hirvittävästi mitään. Ja semmoinen vaihe elämässä ei ole se kaikkein hedelmällisin sitten kenellekään. Ja tätä purkin pohjaa on kyllä nyt kolisteltu tässä nyt jo niin hirvittävän pitkän aikaa, että se alkaa niin näkyä moninaisina ongelmina. No, mutta ei niistä tässä vaiheessa nyt sen enempää. Voin sanoa vaan niin lähtökohtaisesti, että olen niin hyvällä matkalla parantaakseni niin omaa elämää, yöunta, ja nyt kun ei enää ihan niin vauvaa kuitenkaan perheessä, niin yrittänyt myöskin niin yöunia saada tasapainoisemmiksi. Mutta voidaan palata siihen, että miksi ihmeessä mä päätän lähteä tässä kaikessa hektisyydessään vielä jotain näin hektistä haastetta kuin 75 Hard. No, nyt ihan aluksi, että mikä on 75 Hard? No, se on tämmöinen haaste, joka kestää 75 päivää ja on ihan nimensäkin perusteella aika hard, eli aika kova. Ja se mielletään tosi usein vähän tämmöiseksi fitness-haasteeksi, koska siinä on tosi paljon semmoisia elementtejä mukana. Mutta todellisuudessa se on muokattu aivan täysin mentaaliseksi haasteeksi, eli tämmöisen tavallaan niin oman itsensä kehittämisen haasteeksi niin kuin mentaalisesti ja niin kuin tavallaan semmoinen pääsisäinen haaste lähinnäkin. Ja millaisena mä sitten myös itse ajattelen, vaikka myöskin ajattelen, että tämmöinen niin sanottu kehon muokkaus myöskin tämän haasteen kautta, niin olisi oikein kiva sivutuote. 75 Hard, niin sen on suunnitellut tämmöinen amerikkalainen mies nimeltä kuin Andy Frisella. Ja mä en hänestä hirvittävästi mitään tiedä, mutta olen kuunnellut hänen podcasteja liittyen tähän 75 Hardiin ja siitä, että miten hän on ajatellut tai kehittänyt, miksi hän on kehittänyt tämmöisen haasteen ja mitä hän tavallaan
toivoa, että ihmiset sillä tekee. Se ei ollut hirvittävän lohdullista siis niin kuin se tai siis hänen tavallaan puhe siitä, kun hänen mielestään juuri kukaan ei pysty suorittamaan tätä haastetta. Silleen lähtökohtaisesti tuntui vähän silleen niin kuin, ei kovinkaan motivoivalta, mutta ajattelinpa, että no kokeillaan. Mua tässä haasteessa veti puoleensa oikeastaan se just tämä kurinalaisuus, mitä se vaatii, koska mä olen huomannut sen, että jos mulla antaa niin kuin pienenkin niin kuin takaportin olla hieman löysä, niin mä todennäköisesti tulen käyttämään sen takaportin jossain vaiheessa. Luovuttaminen ei välttämättä ole ihan mun juttu. Mä en erityisesti luovuta, mutta jos mulla antaa semmoista löysää niin kuin narua tosi paljon, niin mä todennäköisesti niin jossain välissä tipahdan pois siitä niin sanotusta tiestä, millä pitäisi olla. 75 Hard, niin se tosiaan kestää sen 75 päivää ja se on hyvin haastava tavallaan se ohjelmisto, mikä siinä on. Siinä on 5 tehtävää, jotka pitäisi suorittaa päivittäin ihan täydellisesti. Ja ei riitä silleen vähän sinne päin, vaan täydellisesti, ja jos tavallaan missaa jonkun näistä tehtävistä, että se jää ajaksi tai sen unohtaa tehdä, tai ei jaksa tehdä, niin sitten joutuu menemään päivään numero 1. Eli ei silloin väliä, vaikka päivässä 74, eli päivä vajaa haasteen valmistumisen, että missaa jonkin näistä tehtävistä, niin joutuu palaamaan päivän numero 1. Tämä kuulostaa tosi armottomalle, mutta se on niin kuin ehdottomasti tämän haasteen niin kuin niitä kantavia pointteja, mikä tässä vie eteenpäin. Eli se todellakin se motivaatio täytyy löytää, että tekee tämän. Ja semmoinen modifiointi, niin niitä näkee tosi paljon. On olemassa tämmöisiä niin kuin vaikka 75 Soft, joka voi siis sopia tosi monelle ihmiselle paljon paremmin kuin 75 Hard. Ja siinä tavallaan ei ole niin kovat nämä tehtävälistat. Eli se vähän niin kuin pitää myös miettiä tosi paljon se, mikä siihen omaan elämäänsä sopii. Ja mulle varmaan 75 Soft olisi sopinut paljon paremmin, mutta se olisi todennäköisesti jättänyt mun niin sanottua kurinalaisuutta hieman jonkin verran vajaaksi. Mikä nämä 5 tehtävää sitten on, niin niissä on semmoinen asia kuin ruokavalio, joka on yksi tietysti oleellinen asia tässä. Sitä ei ole määritelty sitä ruokavalioa, mitä ihmisen pitäisi syödä. Eli jokainen saa itse valita se ruokavalion, minkä päättää valita tälle haasteelle mukaan, mutta siinä ruokavaliossa sitten myös pysytään, eli ei mitään tämmöisiä niin sanottuja cheat days, tai siis semmoisia niin kuin välipäiviä siitä ruokavaliosta, tai muut vastaavat tämmöistä pientä, että no nyt on lauantai tänään, mä otan vähän herkkuja sitten, että jatketaan sitä huomenna tällä, että ei semmoisia, vaan sitten siinä pysytään se 75 päivää. Ja tietysti se ruokavalion pitäisi olla semmoinen, joka tukee sitä omaa hyvinvointia, eli ei ehkä nyt niin kuin pizzapäiviä joka päivä, et ei mitään pizzadiettiä, vaan siis niin kuin semmoinen ruokavalio, mikä itselle sopii parhaiten. Eli se voi olla vaikka ketodietti tai no, mitä näitä nyt on. Niin, siis ihan semmoinen, mikä itselle parhaiten sopii. Mä kerron mun vaihtoehdoista sitten tässä myöhemmin. Toisena on sitten veden juominen. Pitäisi juoda 1 gallona vettä, mikä on siis noin 3,8 litraa, ja sehän on siis aivan hirvittävä määrä vettä. Mutta siis se tosiaan vaatii aika lailla niin kuin vähän suunnitelmallisuutta ja järjestelmällisyyttä, että tulee tosiaan juotua se vesi. Itselläkin unohtuu helposti se veden juominen, mutta se on nyt osa tätä haastetta, että täytyy sitä vettä sisuksiin saada. 3. pointti on, että 2 treeniä, 45 minuuttia vähintään per päivä. Ja sitten toinen näistä treeneistä pitäisi olla ulkona. Olosuhteista riippumatta, sato tai paistoi, tuli lunta tai ei, niin ulos vaan. Eli se täytyy suorittaa ulkona. Mikään ei estä tekemästä molempia treenejä ulkona, mutta vähintään se toinen. Ja nyt tietysti ihmiset on ensimmäiset 2 treeniä päivässä. Se ei tarkoita, että mennään 2 kertaa päivässä puntille tai juostaan 2 lenkkiä tai mennään crossfit-treeneihin ja sitten juostaan. Siis ei tarvi olla niinku semmoisia aivan hullun rankkoja treenejä, vaan ne voi myöskin suunnitella sit sen oman elämänsä ympärille. Esimerkiksi itsellä niin on todella huonoja kokemuksia siitä, että voi ajaa itsensä ylikuntoon. Niin mä en harrasta kovin paljon semmoista niin kuin aivan hullunrankkaa, kauhean niin kuin korkealle sykettä nostavaa treeniä, vaan mä teen se, mihin mä panostan tällä hetkellä, on niin kuin lihaskunto ja nimenomaan voima on se, mitä mä tällä hetkellä yritän kehittää. Sen lisäksi mä myöskin liikkuvuudesta yritän pitää huolta ja sitten mun keskivartalovoimasta
ja sitten myöskin tästä peruskestävyydestä. Eli mun treenit ei ole mitenkään erityisen hektisiä, vaan ne on rakennettu sen mukaan, mitkä tavallaan sopii mulle. 4. on 10 sivua kirjaa, siis vähintään 10 sivua kirjaa päivässä, ja kyseessä olisi nyt sitten tämmöiset kirjat, jotka kehittää itseään. Eli tähän ei kuulu nyt kaunokirjallisuus tähän haasteeseen, vaan nämä täytyisi olla semmoisia vähän niin kuin tavallaan, mitkä on vähän business-mielessä kirjoitettu ehkä, tai sitten muuten vaan auttaa kehittymään jollain osa-alueella. Sitten viimeisenä, 5. mun mielestä vähän tämmöinen itselleen todella haasteellinen on se, että pitäisi ottaa päivittäin kehityskuva itsestään. Mä en ole ajatellut niitä jakaa täällä. Mahdollisesti, kun on ottanut semmoisen vähän niin kuin siistimmän kuvan itsestäni ekana päivänä, ja sitten myöskin voin ehkä vikana päivänä sen ottaa, mutta en aio jakaa niitä täällä noin muuten. Ja kyllähän se itsensä katsominen kuvista, niin no, siinä on monenlaisia tunteita, sanotaanko näin. Mutta semmoinen kehityskuva kuitenkin pitäisi itsestä ottaa päivittäin. No sit miten mä oon näitä nyt sit ajatellut toteuttaa, niin ruokavalion suhteen mä oon asettanut itselleni oikeastaan vaan niinku 2 tosi niinku tärkeää rajaa, eli ei sokerituotteita, eli ei karkkia, jäätelöä ja mitään muut, missä on niinku lisättyä sokeria, niinku pullaa, kakkuja ja muita, ei mitään semmosia. Eli koska mulle siis se sokeri on niinku äärimmäisen iso ongelma. Ja nimenomaan tunnesyöminen, että se nyt tietysti ei mene tällä tavalla vain ohi, mutta siis makeet on se asia, mikä on tässä nyt ollut vähän hankalana juttuna. Lisäksi mä oon myöskin sanonut, että mä en mitään viljatuotteita en söisi tämän aikana. Mulla ei ole mitään keliakiaa, mutta selvästi ruoansulatuksellisia ongelmia tulee viljatuotteista. Ja lisäksi myöskin aika rajua turvotusta, mutta mä tykkään aivan äärettömästi kyllä syödä leipää, ja tässä ehkä loppukeväästä alkukesästä niin olin lipsunut vähän siihen suuntaan, että söin myöskin leipää aika paljon, ja se näkyy esimerkiksi painossa hyvin nopeasti ja muussakin hyvinvoinnissa. Eli nämä 2 on tavallaan ollut ne mun juttu, että ei sokeria eikä viljatuotteita. Mutta sen lisäksi tietysti on ajatellut, että lähtökohtaisesti niin ei prosessoitua ruokaa, ja esimerkiksi en ole halunnut kieltäytyä siis niin kuin ravintolaruokailusta, mutta silloin ehdottomasti etsin sen niin sanotusti vähän paremman vaihtoehdon. Mutta en ole kyllä käynyt myöskään ravintolassa tässä, eikä ole myöskään suunnitteilla, eli pyrin siihen, että en olisi sinne menossakaan. Ja en myöskään erityisesti ole ajatellut vältellä hiilareita, mitkä tietysti mun tapauksessa niin olen sen todennut, että aika matala hiilarinen ruokavalio olisi se, mikä mulle sopii. Se näkyy heti monessa asiassa, hyvinvointina, muun muassa unessa. Mutta mä en tässä yhteydessä siihen lähde. Mä ajattelen, että tässä on aika paljon muutakin, että ehkä sitten joskus tulevaisuudessa, mutta olen silti ajatellut vähentää hiilareiden käyttöä, mikä tietysti luonnollisesti, jos ei hirveästi sokereita tai viljatuotteita nautiskele, niin vähenee luonnollisestikin. Veden juominen, niin olen juonut kyllä vettä, mutta siis on tietysti tietty haaste siinä, että varsinkin joskus on ollut niin, että en ehkä ihan muista, mutta nyt on sitten ihan erityistä huomiota siihen kyllä laittanut ja juonut sitä. Itsehän siis laitan osan juomastani vedestä elektrolyyttijauhetta, mikä tietysti sinänsä on nyt sit siinä rajalla, että oliko se sallittua, koska joidenkin väitteiden mukaan pelkkä vesi olisi sit se, mitä pitää juoda siinä 3,8 litrassa. Mutta sitten Andy Frisella on siis sanonut, että tämmöiset asiat niin kuin kahvi, tee ja mehut, niin niitä ei lasketa mukaan siis tähän 3,8 litraan. Eli se on nyt siinä rajalla, että olenko jo heti rikkonut tätä haastetta, mutta minä olen nyt päättänyt, että laitan hieman elektrolyyttejä mukaan. Sitten mun treeneistä, niin mä tuossa vähän väläyttelin sitä, niin olen pitänyt sen aika simppelinä. Mun jokainen ulkotreeni päivittäin koostuu 45 minuutin, siis vähintään 45 minuutin kävelystä. Ja kävely on mulle muutenkin tosi semmoinen niin kuin intohimo juttu. Mä tykkään siitä tosi paljon. Musta tuntuu, että mun niin kuin aivot tuulettuu silloin, mä lähden kävelemään, ja jotenkin semmoinen tavallaan se ylikierroksilla käyvät aivot, niin ne saa vähän tyhjennettyä itsensä sit siinä sen kävelyn aikana. Ja on siis kävellyt ennen tätäkin, että se ei ole mulle mikään uusi juttu. Mutta ehkä nyt tämä päivittäiset kävelyt, niin se on ollut hieman haasteellista.
Yhtenä päivänä nyt ensimmäisellä viikolla niin korvasin tämän perinteisen kävelyn sillä, että mä ajoin meidän pihan nurmikon, mikä on ihan järkyttävä duuni, varsinkin kun meidän se varsinainen ruohonleikkuri hajosi ja nyt meillä on semmoinen työnnettävä ruohonleikkuri, niin se oli aika rankkaa. Mutta mä otin sen silleen ihan treeninä, mä tiesin sen ja käytin sen ulkotreenin sitten siihen. Periaatteessa tämmöiset kodin työt ei myöskään kaikkien tämmöisten niin kuin puritaanimpien tapauksien mielestä kuulu siihen. Eli ei voi sanoa, että mä nyt siivoon kodin ja se on mun yksi treeni. Mutta mä otin tämän kyllä, siis mä voin kertoa, että mä olin niin hiestä märkänä. Sen jälkeen kesti tunti 20 minuuttia, joten mä päätin, että se on yksi niistä ulkotreeneistä. Mutta siis periaatteessa käyn siis kerran päivässä kävelyllä. Sitten jokaisen aamun mä oon nyt aloittanut sillä, että mä aloitan tämmöisellä lymfatreenillä. Lymfajutut on mulle ihan uusi juttu, enkä mä tiedä niistä mitään, ei aikaa kysykö. Mutta ne on itse asiassa tuntunut todella hyvälle. Joko semmoinen 7 tai 12 minuutin lymfatreeni siinä ihan aamun alkuun. Ja sitten mä jatkan siitä jollain muulla niin sanotulla sisätreenillä. Niin se on ollut tosi kiva. Eli on sitten lymfan ottanut siihen mukaan. Mä voin linkittää sen kanavan, miltä mä oon näitä videoita ottanut YouTubesta, niin tuohon kuvaskenttään, jos haluatte käydä katsomassa. Mutta sitten mä oon 3 päivänä viikossa mä teen niinku voimaharjoittelua. Mulla on siis niinku ihan painonnostovälineet, tanko ja levyt ja muut tuolla, ja mä oon tehnyt sitä, mutta nyt mä oon vähän siirtynyt siihen, että mä haluan tehdä tämmöistä niinku punnerusprogressiota, ja siellä mä teen käsipainoilla täällä sisällä. Ja mä oon nyt aloittanut sen, ystävällisesti pyysin tekoälyä tekemään mulle tämmöisen ohjelman, ja mä olen sitä nyt sitten tässä aloittanut tekemään, koska mähän en siis osaa yhtään punnerusta tehdä, ja mun yksi unelma elämässä olisi saada tehtyä se punnerus. Mun yläpartalovoima on niin surkea, joten se on mun yksi tavoite. Eli 3 päivänä lymfan jälkeen voimaharjoittelua. Ja sitten 1 päivänä viikossa lymfan jälkeen pilatesta. Ja pilates on, niin kun, se on ollut tosi kiva tavallaan se keskivartalon hallinnassa ja siinä myös se liikkuvuus tulee mukaan. Se on mun mielestä aika tylsää. Mä en ihan kauheasti tykkää pilateksesta, mutta mä oon niin kun kokenut sen hyödyt, niin kun, että ne on ollut sen verran hyviä, että mä oon sitten ottanut sen niin kun kerran viikossa mun ohjelmaan. Ja sitten 3 kertana viikossa lymfan jälkeen mä teen tämmöisiä liikkuvuusharjoitteita ja erityisesti tämmöisiä niin kuin matalan temmon liikkuvuusharjoitteita ja niistä mä tykkään ihan hirveästi, koska silloin ainakin niin kuin sen huomaa heti kropassa ja joskus tuntuu, että jopa semmoisia vähän niin kuin tunnelukkoja niin kuin lähtee liikkeelle, että se on ollut mun mielestä niin kuin tosi kivaa. Senkin, sekä tämän pilateksen että liikkuvuustreenit mä myöskin otan YouTubesta, mä voin linkittää nekin kanavat tuohon kuvauskenttään. Mutta erityisesti tämä liikkuvuuskanava, niin siis se on ollut semmoinen niinku game changer mulle, että mä niinku todella pidän siitä. Siellä on myöskin semmoisia vähän niinku enemmän voimaa vaativia harjoitteita. Mä joskus teen niitäkin, mutta mä enimmäkseen mä yritän niinä päivinä, kun on liikkuvuusharjoittelu, joka on siis 3 päivänä viikossa lymfan jälkeen, niin silloin mä oon yrittänyt pitää sen matalatempoisena, että periaatteessa niinku 3 päivän viikossa olisi vähän semmoinen helpompi päivä. Mutta siinä on mun treenit. Ja tällä tavalla on tämän ensimmäisen viikonkin edennyt. Sitten kirjana mulla on ollut, kaikki lukee Atomic Habits varmaankin tämän haasteen aikana. Ja siis mä oon kuunnellut tämän äänikirjana joskus, mutta mitään en muista. Ja mulla oli tää jo hyllyssä, mä olin ostanut sen siinä samassa yhteydessä, kun mä eka mietin, että silloin joitain vuosia sitten, että pitäisikö lukea, niin se oli nyt mulla valmiina, niin valitsin sen luontevasti. Ja siis suosittelen, jos tosiaan haluaa yhtään näistä omista tavoistaan niin kuin ottaa selvää, ja että miten tavallaan myöskin tuoda sellaisia hyviä tapoja elämään, ja miten ehkä poistaa niitä niin kuin huonoja tapoja, ja ylipäätään se, että miten niin kuin tavat rakentuu elämään, niin suosittelen lukemaan, ja on itse asiassa tosi hyvä. Ja mun mielestä tämän haasteen niin kuin yksi vaikeimmista, mutta myöskin tuottoisimmista asioista on ollut tämä lukeminen, koska siis mä olin ennen vanhaan hirveän niin kuin ahkera lukija ja mä luin tosi paljon kirjoja ja nautin siitä, mutta kun mä menin sitten yliopistolle opiskelemaan ja sitten menin vielä lisää tekemään tutkintoja, niin musta tuntui, että se tappoi täysin mun mielenkiinnon lukemiseen.
Ja tavallaan se sitten vähän niin kuin on jäänyt, että aina välillä luen jonkun kirjan, mutta siis se on niin kuin tosi harvinaista. Ja sitten mä oon yrittänyt siis niin kuin kuunnella kirjoja, mutta siitä ei tule mitään. Mulla ei ole analysoitu mitään ADHDtä, mutta siis mä en pysty yhtään keskittymään siihen äänikirjoihin. Mulla lähtee heti niin kuin ajatus laukalle ja mä ajattelen jotain ihan muuta kuin sitä äänikirjaa, että se on vaan semmoista niin kuin taustamelua lopulta mun mielessä. Mutta kun mulla on tämmöinen fyysinen kirja, että mä joudun lukemaan, niin mä todellakin sit luen sen. Ja nytkin esimerkiksi tästä kyseisestä kirjasta niin olen saanut paljon itse asiassa irti tässä vaiheessa. Nyt vasta ehkä jossain puolivälissä mennään, mutta mulla on tuolla toinen kirja odottamassa, joka itse asiassa liittyy sitten digitaaliseen minimalismiin, jonka sekin mä oon kuunnellut joskus, enkä siitä mitään muista. Mutta itse asiassa tämmöinen digitaalinen minimalismi kiinnostaa mua tosi paljon, ja itse asiassa se on niinku yksi sellainen ajatus, mitä mä haluan mun elämässäni myöskin kehittää, eli niinku puhelimen käyttöä ja sen vähentämistä nimenomaan ja sen, että miten voisi elämänsä sitten tuoda lisää aikaa, koska sehän vie ihan järkyttävästi sitä meiltä. Mutta joo, lukeminen on ollut hieman haasteellista, mutta samalla myöskin aika ihanaa. Ja siis lasten kanssa lukeminen, niin se on niinku välillä haastavaa, koska ne keskeyttää niin paljon. Ja iltaisin mä en voi lukea, koska mä nukahdan heti ja sitten mulla menee heti pilalle nämä tavoitteet. Kehityskuvien suhteen, niin joo, on ottanut niitä, mutta joo, ei sit sen enempää. Ei. Se on ehkä tapa, joita tämän haasteen jälkeen en ajatellut jatkaa. Nyt ekana viikkona niin siis asiat on mennyt ihan hyvin. Ei ole ehkä sen ihan alun jälkeen, niin kun ruokavaliolla lähdin aika matalahiilarisesti liikenteeseen ja itse asiassa huomasin, että söin myös aika vähän, niin oli vähäsen semmoista tietysti semmoista, vähän tukkosuutta, sanotaanko näin. Ja sitten tietysti tässä treenaamisen lisääntymisen takia, plus että kun on toi kukkatarhakin tällä hetkellä niin kun alkaa kukkimaan nyt ja on siihen liittyvää myyntiä ja muuta, niin on ollut kroppa kyllä aika väsynyt joinain päivinä. Et illalla sen ihan huomaa, että on ollut tosi väsynyt, että sitten ei niinku enää yhtään mitään oikeasti irtoisi, mutta esimerkiksi tänä päivänä, nyt eletään 9. päivää, siis ollaan jo viikossa 2, siitä sitten lisää myöhemmin, mutta niin esimerkiksi nyt ei ole mikään erityisen väsynyt olo, eli on ihan hyvä olo tällä hetkellä. Ja tosiaan on ihan tietoisesti myöskin vähän lisännyt sitä niinku ruoan määrää, ja tiedostan sen, että mun ihan tavallaan semmoinen ihan peruspäiväkulutus niin on aika iso, koska pienten lasten kanssa tulee askelia otettua aika paljon. Ja kun toi mun työ tai toi kukkatarhatyökin on semmoinen, että siinä aika paljon tulee tehtyä asioita, niin se tää kaikki niinku tavallaan tupla liikunta vielä siihen niinku päälle, niin se kyllä kuluttaa myös aika paljon. Joten mun täytyy myös sitten syödä sen mukaisesti, että en halua sillä tavalla menettää painoa, että lihan liian vähän sen söisin kuitenkaan. Mutta tämä oli nyt tosiaan vasta ensimmäinen viikko, että tiedostan hyvin sen, että tässä on vielä pitkä matka jäljellä ja varmasti tulee erinäköisiä ajatuksia. Se, että miksi mä lähdin tätä esimerkiksi nyt tekemään, mä mietin tosi pitkään sitä, että onko mitään järkeä keskellä kesää lähteä, vaan kun lapset on kesälomalla, että onko tässä mitään järkeä tehdä tätä nyt. Mutta mä tulin siihen tulokseen, että jos mä en tätä nyt aloita, niin mä missaan tosi paljon, että nyt kesällä on hyvää aikaa tehdä tätä, että pääsee valosaan aikaa ulos ja ei tarvitse pimeydessä ainakaan tehdä näitä ulkotreenejä. Ja niin kun, ehkä nyt kun tulee kaikkea tuoretta tuolta mun puutarhastakin marjoja ja alkaa tulla muuta hyvää ja herkullista, niin tää on niin kuin todella hyvä aika myöskin yrittää sitten sitä elämänsä kuntoon laittamista. Ja mulla siis on kuitenkin elämässä ollut näitä haastehankkeita aika paljon ja olen kokeillut vähän yhteistoista. Ja jotenkin vaan toivoisin, että saisin tämän niin kuin hoitumaan, että tämmöinen ihan niin kuin lopettaminen ja luovuttaminen ei ole tosiaan ihan mun juttuja, että mä kun olen päättänyt, niin mä yleensä asiat sitten teen loppuun. Mutta tässä olen tietoinen, että on tiettyjä haasteita, jotka tämän veneen voi kyllä helposti keikauttaa.
Ja se nimenomaan liittyy ravintoon ja semmoiseen niinku tunneasioihin, että mikä sitten taas kulminoituu just siihen niinku syömiseen ja semmoisiin tekijöihin, joista voin sitten varmaan joskus myöskin puhua enemmän, mutta se on se ehkä, mitä tässä itse kokee, että se suurin haaste on. Ja sitten toki niin kuin ajankäytöllisesti justiinsa se toinen treeni päivässä ja sitten se lukeminen, niin niihin täytyy kyllä niin kuin se aika laittaa. Ja mä oon kyllä niin kuin siis esimerkiksi mun miehen kanssa niin tehnyt asiat selväksi, että hän kyllä tietää, missä mennään ja on kannustaa sen suhteen, niin täytyy muistaa nämä asiat sitten jokaisen, niin kuin jos olette tämmöisiä hankkeita lähdette elämäänne tuomaan, niin muistaa sen, että täytyy sitten oikeasti myöskin sen verran suunnitelmallinen olla, että sitten on myöskin avoin muille perheenjäsenille, että ne tietää, että missä mennään. Näin. Jos tulee jotain kysyttävää vielä, mitä liittyy tähän haasteeseen, mitä mä tässä teen, niin laita tuonne kommenttikenttään kysymyksiä. Ja sitten jos tulee semmoinen fiilis, että tykkäät tästä videosta ja haluat peukuttaa, niin pistä ihmeessä peukkua. Ja muutenkin, jos on jotain ajatuksia, niin sinne kommenttikenttään laittakaa viestiä. Ja sitten myöskin niin tilatkaa tämä kanava nyt, niin näitä videoita tänne varmaan tulee sitten epäsäännöllisesti, kun saan aina videon viikkokohtaisesti tehtyä, niin lataan ne sitten tänne. Ja mä myös linkitän sen mun puutarha-aiheisen kanavan, jos ette ole siitä vielä tietoisia, niin käykää katsomassa sekin, niin se on se mun niin sanottu varsinainen YouTube-kanava, mutta katsotaan nyt, mitä tänne tilille saadaan nyt sitten aikaan. No niin, kiitos, että katsoit ja nähdään taas ensi videolla. Moikka!